Niin, sitten varsinaiseen aiheeseen, eli kampanjan sisältöön ja viestiin. Meillähän humanisteissa ja vapaa-ajattelijoissa on se käsitys, että mitään tällaista yliluonnollista henkiolentoa ei ole, joka säätelisi maailmankaikkeutta ja määräisi meille moraalin tai tekisi meistä hyviä tai huonoja ihmisiä. Me olemme sekulaareja humanisteja, uskomme siihen, että ihminen itse säätää moraalilakinsa ja käyttäytyy moraalisesti, jos on käyttäytyäkseen. Valitettavan moni ihminen ei käyttäydy moraalisesti, mutta se ei näyttäisi kansainvälisessä vertailussa olevan millään tavoin uskontosidonnaista. Itse asiassa asia on tismalleen päinvastoin. Sellaiset maat, jotka ovat kaikista uskonnollisimpia, ovat ihmisoikeusnäkökulmasta erittäin heikoilla kantimilla. Otetaan nyt esimerkiksi Iran tai Saudi-Arabia. Siellä ei ole seksuaalivähemmistöillä mitään oikeuksia. Naisten oikeuksista Saudi-Arabiassa on turha puhuakaan. Taliban-hallinto oli aikoinaan Afganistanissa erittäin räikeä esimerkki tällaisesta uskonnollisesta yhteiskunnasta. Sitten jos puhumme tästä kotoisammasta versiosta kristinuskosta, niin 1700-1800-luvulla vielä elettiin varsin jykevästi kristillisen ikeen alla. Inkvisitiota tässä yhteydessä on turha edes mainita. Kaikki tietävät sen hirmuteot. Eli on aivan perusteltua väittää, että mitä uskonnollisempi yhteiskunta, sitä totalitaristisempi yhteiskunta se on. Sekulaaridemokratia, joka esimerkiksi on Yhdysvalloissa hieman eri vallilla kuin vaikkapa Ranskassa tai Turkissa, on ihmisoikeuksiltaan huomattavasti edistyneempiä ja tietenkin siellä tapahtuu yksittäisiä rikkeitä hyvin paljon. Yhdysvalloissa tapahtuu, Turkissa tapahtuu. Euroopassa asiat ovat mielestäni vielä paremmin ja erityisen hyvin asiat tuntuvat olevan Pohjoismaissa. Paitsi nyt viime vuosina ja varsinkin tänä vuonna Suomessa on alkanut esiintyä piirteitä, jotka eivät mielestäni sovi länsimaiseen sekulaariin oikeusvaltioon. Tunnettu kansankiihottaja Jussi Halla-aho tuomittiin juuri Jumalan pilkasta tai uskonrauhan rikkomisesta selkeästi satiirisesta kirjoituksesta. Ja Hannu Salama tuomittiin vuonna 1964 vähän samanlaisesta, silloin se oli laitettu rooli henkilön suuhun, pilkkasaarna Kristuksesta, hauska sellainen, ja tämä sitten loukkasi jotain kristittyjä porvarispiirejä, ja nyt tämä Halla-ahon kirjoitus loukkasi valtakunnan syyttäjä Mika Ilmania, ja tämä kirjoitus olikin Täky ja Ilmanin Mikalle, tai muutama Täky Ilmanin Mikalle, ja tällainen nyt johtaa sitten uskontokritiikin suhteen helposti itsesensuuriin. Ja se vaikeuttaa sitten tämän murehtimisen lopettamista elämästä nauttimista, joka tämän sekulaarin maailmankatsomuksen tällainen luontainen hedelmä olisi muuten.